Baby TV. Hei, minulla on ystävä. Hänen nimensä on Piirto. Hän on tosi hyvä tekemään unelmista totta. Kutsutaan hänet tänne, niin näet. Piirto! Hei Piirto! Piirto ei sitten puhu mitään, koska puhumisen sijaan Piirto luonnostelee ja piirtää. Piirto, mitä sinä teit tänään? Reppu, penaali ja vihko. Olitko sinä koulussa? Onpas hauskaa, aikamoinen seikkailu. Hei, mennäänkö yhdessä seikkailulle? Keksin, jospa tänään olisimme taikureita. Jooko? Jos me oltais taikureita, kuvittele vaan. Korttitemput, puput ja linnut vedetään hatusta. Mitäs sanot, Piirto? Ollaan taikureita! Olet aika höperö. Emme me aja moottoripyörällä. Me teemme taikatemppuja. Hienoa, meillä on hattu. Saammeko myös taikasauvan? Piirto, piirrä taas ihan höpöjä. Tennismailla ei ole taikasauvaa. Tarvitsemme myös kyyhkysen. Voit valita värin. Ja taikapölyä. Meillä on taikurin hattu, taikasauva, harmaa kyyhkynen ja taikapölyä. Mutta jotakin puuttuu. Mitähän vielä puuttuu? Piirto, tuo on merirosvoasu. Merirosvona olo on loistava ajatus. Ehkä kokeilemme sitä huomenna. Tänään olemme mahtavia taikureita. Jee! Piirsit kaiken, mitä tarvitsemme mahtavina taikureina. Nyt olemme valmiit seikkailuun. Piirto, tule pian! Esitys alkaa nyt! Abrakadabra! Piirto, tule ulos hatusta! Aplodit ihanalle avustajalleni! Hei, kenen höyheniä nämä ovat? Piirto! Nyt voisi olla aika tehdä taianomainen piirustus. Haha! On hauskaa olla
taikuri, mutta kyyhkyskoron johtaminen on myös mahtavaa.